Hei! Mutta katsoo ilmeisesti mobiilivideolaitteita. Niin meillä olisi tässä esillä tämmöisessä matkailuautossa olisi täysmittainen videoneuvottelu. Ja tässä on semmoinen erikoisuus, että tämä toimii 3G-systeemillä. Ja täällä vastapäätä, meillä on tässä yhteys päällä, niin siellä on Pekka Vaartela tuolla toisessa päässä. Voisi Pekka sanoa jotain siellä? Terve, terve. Eli tämä laitteisto koostuu videoneuvottelyyksiköstä, jossa on äänijärjestelmä, mikrofoni ja sitten meillä on täällä niin kauko-ohjattava kamera. Sitä on mahdollista ohjata tuolta etänä myöskin. Ja sitten meillä on täällä näyttö. Sen lisäksi meillä on lisälaitteena on tässä tavallinen läppäri, kannettava tietokone ja sitten meillä on täällä kannettava langaton dokumenttikamera. Ja nyt kun meillä on tämä yhteys, meillä on mahdollista Pekan kameraa ohjata täältä. Eli painetaan noin ja käännellään vähän Pekan kameraa, siinä on pieni viive. Ja se mahdollistaa kameran kääntämisen. Sen lisäksi meillä on mahdollista näyttää tämän tietokoneen kuvaa tuonne Pekalle. Eli painetaan yhtä painiketta. Noin. Ja silloin Pekalle lähtee tästä tämä meidän tietokoneen kuva. Ja kun meillä oli tosiaan tämmönen langaton kamera, niin meillä on mahdollista lähettää sen kameran kuvaa myös tonne etäpäähän. Eli me voidaan ottaa tää kamera ja näyttää mitä tahansa kohdetta tässä tämän kameran avulla. Ja tällä kameralla voi tosiaan sitten mennä mihin tahansa kohteeseen, näyttää kuvaa sieltä. Ja näin, eli tää kulkee mukana. Tässä on myös oma akku tässä laitteessa. Sen lisäksi, että tämä järjestelmä antaa mahdollisuuden kytkeytyä 3G:llä, jolloin se on mobiili, niin me saadaan myös tähän tietokoneelle internetyhteys langattomasti. Ja tosiaan niin kaikki mitä tässä autossa on sen lisäksi, niin tarvitaan tosiaan tämmöinen inverteri, eli laite, joka muuttaa tuon 12 volttia niin 230 voltiksi. Tässä tämä.